70-luvun alussa minä rakastuin, mä tulin uskoon, rakastuin Jeesukseen. Se on vähän outoa puhetta miehen suusta, mutta se on näin. Sitten mä rakastuin Santalan johdolla, rakastuin Raamattuun ja nimenomaan sen juutalaiseen kontekstiin siinä. 95 mä niin kuin rakastuin Jeesuksen opetuksiin. Ja siitä saakka mä olin hyvin kapea-alaisesti näihin vapelehtynyt. Että Raamatun tuntija en ole sanonut suoraan. Suurimpiin osaan kysymyksiin Raamatusta mä vastaan teiltä en tiedä. Mutta tämä on se ala, josta mä tiedän. Ja mä nyt jaan mielellään teille tätä. Nyt mennään kovin erikoiseen tapahtumaan. Kahteen tapahtumaan, jotka liittyy toisiinsa, mutta jotka ovat erotettu meidän kielenkäytössä toisistaan ja opetuksessa ja meidän traditiossa opettaa Raamattua on erotettu omiksi tapahtumiksi. Mutta nämä ovat näin. Nämä toisesta johtuu toinen. Ja nyt me käydään ne läpi. Ja tämä on Luukkaan evankeliumin luku 13. Sitten jos te haluatte Raamatusta hyviä opettaa, niin pyytäkääpä Eero Junkkala tänne tällainen. Sitten voitte kysyä Aasta kaikki. Multa ei vaan vaasittu kuin sivuisen välissä. Niin Luukkaan evankeliumi luku 13. Siinä on kaksi juttua, jotka alkuja liittyy yhteen. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun meillä erotettiin, meillä otsakoitiin, nämä otsakkeet, mitkä Raamatussa on, ne on jälkeenpäin keksitty, tai siis laitettu, ne on hyviä, ne rytmittää tätä. Mutta kun me otsakoitiin tämä joskus aikanaan, niin ne ikään kuin automaattisesti erosi omaksi jutukseen. Nyt nämä pitää yhdistää. Se menee näin. Juuri siihen aikaan Jeesuksen luo tuli ihmisiä, jotka kertoivat Pilatuksen surmauttaneen uhraamaan tulleita galilealaisia, niin että heidän verensä oli sekoittunut uhrieläinten vereen. Sitä on se tapahtunut siellä. Jeesus sanoi siihen, luuletteko, että he olivat suurempia syntisiä kuin kaikki muut galilealaiset, koska saavat tuollaisen lopun? Eivät suinkaan. Samalla tavoin te kaikki olette tuhon omia, ellette käänny. Siis se pitäisi olla, ellette tee parannusta. Siis käänny ja parannus on sama sana. Entä ne 18, jotka saivat surmansa, kun Siiloan torni sortui heidän päälleen? Luuletteko, että he olivat syyllistyneet johonkin pahempaan kuin muut jerusalemilaiset? Eivät suinkaan. Yhtä lailla te kaikki olette tuhon omia, ellette tee parannusta. No, tämä on se osa A. Ja me käydään nyt tämä ensin. Nyt, jotta me voidaan ymmärtää, mitä tässä tapahtuu, niin meidän pitää jotain ymmärtää nyt siitä taustasta. Mikä tässä on tilanne? Raamatun lukijoina ja evankeliumin lukijoina te tiedätte, että Jeesusta koetellaan, voisiko sanoa kiusataan. Lähinnä koetellaan, haastetaan monella tapaa. Sille esitetään kysymyksiä ja tilanteita, johon se ei oikeastaan voisi vastata kuin yhdellä tavalla. Teille tunnetuin on tämä, että sille annetaan denaari, kun se sanotaan, että pitääkö maksaa keisarille veroa vai ei. Siihen ei kerta kaikkiaan ole oikea vastausta. Molemmat vastaukset on vääriä, reaktio tulee aina. Jos se vastata pitää keisarille maksaa veroja, niin juutalaiset suuttuu, koska nehän nimenomaan kärsii siitä verotuksesta. Siksi se syntyy se kapinakin. 6 jälkeen Kristuksen meidän ajanlaskua alkoi, joka päättyi 70 jälkeen Kristusta Jerusalemin tuhoon. Se kapina alkoi siihen. Nyt, kun ne maksoi veroa, se oli raskas ja se oli väärin. No jos se vastaa, että ei,
niin roomalaiset tulee, että kapinan lietso ja sit lähti. Ei ole oikea vastausta. No te tiedätte, miten sille kävi. Tämmöisiä samanlaisia haasteita, jotka ei ole näin selviä, mutta ihan samanlaisia tapahtuu useamminkin. Temppelissä, Lehtimajan juhlan aikaan tuodaan nainen sinne ja syntinen nainen ja käydään mielenkiintoinen keskustelu. Se on täysin ansa komppa se juttu. Se käy läpi, kun se lukee niillä silmillä. Ja tämmöisiä on. Ja tässä on yksi. Tässä on pompa, tai siis tietynlainen haaste, ansa, mikä Jeesuksella laittaa. Tästä meillä ei olla rehellisiä. Meillä ei ole säilynyttä kirjallista historian tietoa tästä Pilatuksen tapauksesta, näistä galilealaisten tappamisista. Siitä ei ole oikeasti tietoa muissa lähteissä. Mutta tämä ei ole mitään tavatonta. Tässä ei kerrota mitään, mitä ei juuri olisi voinut tapahtua. Ja kaikki ymmärsivät, että tämmöinen on joko tapahtunut tai tämä on mahdollista. Mutta tässä ei ole kysymys nyt siitä, että ne galilealaiset, jotka tulivat sinne uhraamaan ja ne tapettiin ja niiden veri niin sekoittui uhrieläinten vereen. Tämä kuva on sellainen kauhukuva niiden silmissä, joka aiheuttaa sellaista ärtymystä ja reaktiota ja vihaa. Meille kerrotaan näitä samoja juttuja sodasta tai sitten poliittisella tarkoituksella ja näin. Ja meihin saadaan nopeimmat tämmöinen vastaava reaktio, mitä tässä haetaan, niin saadaan, kun meille kerrotaan vaikka lapsiin kohdistumasta väkivallasta tai raiskauksesta ja seksuaalista hyväksikäytöstä. Meidän reaktio on heti tämä. Koska me ei lähtökohtaisesti hyväksytä sitä. Nyt kysymys on siis reaktiosta, mitä siinä haetaan. Ja kerrotaan tämmöinen kauhistuttava juttu. Ja sitten kysytään, mitä mieltä olet? Tämä on se juttu. Kysytään, mitä mieltä olet? Ja nyt meille kerrotaan tämmöisiä semmoisia pöyristyttäviä juttuja, näin, vaikka sodasta ja näin, niin niillähän on tarkoitus kiihoittaa meidät esimerkiksi jotakin vastaan. Tämä on se sotapropagandaa. Meidän ongelma esimerkiksi tänä päivänä Ukrainassa, eihän me tiedetä todellisuudessa, mitkä niistä on totta ja mitkä ei, ja missä määrin ne on totta. Ei me tiedetä. Ei niitä ulkopuoliset pääse laskemaan niitä uhria. Puhuuko venäläiset totta? No meidän lähtökohta on, että ei. Puhuuko ukrainalaiset totta? No me ajatellaan, että joo, ei ne puhu. Se on propagandaa. Älkää nyt loukkaantuko. Näin se oli Suomen ja Venäjän välillä. Nyt tässä on tilanne, ja näillä jutuilla haetaan, että ootko meidän puolella vai et? Ollaanko me samalla puolella vai ei? Ja kun ääritilanne, kun on siis tämmöinen äärettömän tiukka, ei poliittisesti ja henkisesti tämmöinen tilanne, niin siellä ei ole mitään rajaa muuta. Ei siinä ole sitä väliä, mihin sä jäät puolueettomaan asemaan. Sä oot joko tai, ja sen mukaan puhuma. Jompikumpi puoli lyö joka tapauksessa. Ymmärrättekö tämän asetelmat? Nämä on siihen aikaan, siellä oli sellaisia merkittäviä ryhmiä ja sitten siellä oli tämmöinen erityisryhmä kuin selotit. Oletteko kuullut selotit nimen? No te tiedätte kaikki. Nämä oli nämä kikarimiehiä ja nämä on erittäin suuressa ja ratkaisevassa roolissa nämä selotit sitten esimerkiksi Jerusalemin tuhon suhteen. Siellä temppelissä ja muita. Nyt me ollaan syyllistetty Jerusalemin tuhosta hyvin paljon roomalaisia, jotka ovatkin paljon siihen syyllisiä ja ne teki sen lopputuhon. Mutta se Jerusalemin temppelin tuho ja se palo ei sitä roomalaista aiheutti, vaan se aiheutti juutalaiset, kun ne keskenään tappeli, fariseukset ja selotit. Ja selotit temppeliin, niin siksi sitä sanotaan tikarimieksi, kun ne salakuljetti tällä viitan liepeessä tikarit sinne ja hyökkäsivät fariseusten puolelle. Ja fariseuskin oli julmia, ne esimerkiksi saattoi yhtenä päivänä monta sataa vastustajansa ristiinnaulta niitä Jerusalemista Betlehemin saakka oli menillä ristiin ja tien varrella. Täältä historiasta löytyy näitä juttuja.
Ja jos te tiedätte, kuka niistä kertoo, niin semmoisen niin kuin Josefus. Niin nämä on selotteja, jotka ovat, ja nämä aloitti sen kapinan. Siis tässä vaiheessa, kun ne on Jeesuksen kanssa, kapina on alkanut, se alkoi 6 jälkeen Kristuksen ensimmäiset kapinat. Ja se liittyy verotukseen. Ja se liittyy siitä, kun todennäköisesti tuli Syyrian maaherra silloin 6 jälkeen Kristuksen. Sitä ennen se hoiti kyllä maaherran tehtäviä, mutta ei ollut maaherra. Kuunnelkaa Radio Daystä semmoinen sarja kuin Kohti Betlehemiä. Blussasta, Day Blussasta. Se on Raamatun opetussarja Kohti Betlehemiä. Siellä kerrotaan nämä kaikki. Tarkkaan, hyvin tarkkaan. No niin, nyt nämä selotit haastavat näitä muita. Ootko meidän puolella vai et? Ja ne oli kiihkoilijoita, ne oli valtavan kansakiihkoilijoita. Nyt on hyvin todennäköistä, että nämä selotit nimenomaan haastaa tässä Jeesusta tämän tarinan kautta, joka on uskottava, vaikka ei tiedä, että se on uskosta tapahtunut. Se on tarinana uskottava. Nyt selotit haastaa Jeesusta. No mitä Jeesus sanoo? Ei se voi sanoa mitään muuta kuin, että Pilatus tästä pitää kuolla. Se on tehnyt synnin, se on tehnyt väärin, se on tehnyt mitä vastaan. Ja meidän pitää nostaa Pilatusta vastaan. Ei ole muuta vastausta. Kuunnelkaa, eilen vai toissapäivänä taisin kertoa niitä pikkuvertauksia, jotka on jälkeenpäin katsottuna niille silmille aivan käsittämättömän vaarallisia ollut ne Jeesuksen vastaukset. Aivan käsittämättömän vaarallisia. Se ei ollut kukaan kiltti pyhäkoulupoika siellä, kun se oli liikkunut ja puhunut. Ne puheet ovat vaarallisia olleet ja ne vastaukset. Nyt tulee myös semmoinen. Mitä mieltä olet? Mitä Jeesus vastaa? Kuunnelkaa tarkkaan. Kiihkeät selotit. Kiihdoksissa oleva kansa siellä ympärillä, jotka tämä tarina pöyristyttää ne, saa vihasiksi ne. Mä nyt tässä tämä tunnetila pitää nyt saada teistä esille, kun te istutte kuin tatit siellä. Te ymmärrä, ellei teillä synny tunnetajua, tunnekontaktia tai juttu. Tämä ei ole älynkontakti, on tunne. Hei, minä olen tehnyt Venäjällä 18 vuotta vankilassa työtä. Ja minä kerran Nizhny Tagilissa, jossa mä olin KGB-vankilassa vähän yli 2 vuotta, 2 vuoden aikana kävin, niin minut tultiin hakemaan siellä vankilassa ja sanottiin, että tuolla on yksi vanki eristyssellissä, eli siis se on tehnyt jotain hirvittävän pahaa, se on eristyssellissä, yksi, joka haluaa tavata minut. Ja minä lähdetään viemään sitä vankia sinne matkaan, sinne osastolle, ja nämä uskovat kertoo mulle, että se on paha mies. Se on paha mies. Se on eristetty sen takia, että se tapettaisi. Ne muut pankit tappasivat sen takia, että se on lasten hyväksikäyttäjä. Se on kajonnut lapsiin. Ja vankilassa se on tosta noin, semmoista ihmisistä. Se on paha mies. Ja sitten me lähtiin viemään, niin vartijat, jotka ei saisi puhua mitään, niin ne vartijat puhuu mulle koko ajan, kuinka paha mies tämä on. Ja mitä se on tehnyt. Mä kuuntelin tältä korvalta ja tällä korvalla ja täynnä siis kuinka paha. Ja kun me lähestyimme sitä selliä, mä olin niin täynnä sitä vihaa, täynnä sitä miestä kuin ikinä voi olla. Nyt sokaa anteeksi, että näin minä ajattelin. Mä ajattelin, että tuo äijä pitää vetää monista hirteet. Näin minä ajattelin. Enkä mä ajatellut vaan niin kuin lause, että mä tunsin sitä vihaa. Sitten mä seison sen oven edessä, kun sitä avataan, se on semmoinen proseduurit, kun ne avataan. Mä seison sen oven edessä ja mä tajuan, että Ilkka Puhakka, evankelista Suomesta, olet tullut kertomaan Jeesuksesta ja Jeesuksen veren voimasta ja pelastavasta voimasta näille ihmisille. Ja nyt sinä olet valmis hakkaamaan ja lyttämään tuon jätkän saman tien. Se et edes tunni kuka se on. Ymmärrättekö mitä vihaa mä olen täynnä? Sitten se ovi aukesi
Mä muistan, kun mä rukoilin, että Jeesus, anna minun nähdä tämä mies edes 1/1000 sekunti sinun silmilläsi. Sitten se ovi aukesi. Sitten oli tämmöinen tumma, hyvin tumma mies tuli siihen hymyille minun eteen. Ja mä katsoin sitä miestä. Ja minä näin. Minä katsoin sitä miestä. Ja minä näin sen miehen sisällä toisen pienen lapsen. Mä näin sen sisällä pienen lapsen. Ja tämä pieni lapsi oli pimeässä huoneessa nurkassa yksin ja itki. Se oli hylätty sinne ja raiskattu. Ja mä tajusin, että tämä on tämä mies. Se mies on pienenä lapsena kohdannut tämän kaiken. Ja nyt se näky hävisi ja mä katsoin sitä miestä. Ja mä ajattelin, että jos minä sitä Raamatulla lyön, niin kumpaa se osuu. Tähän nykyiseen ukkoon, joka on aivan aiheesta sillä telkien takana, vaan siihen pieneen poikaan, joka on hyväksi käytetty ja särjetty. Kumpaa mä lyön? Ja mä tajusin, tässä vaiheessa se Ilkka Puhakka puhuttiin siltä, sinä olet evankelista. Minä alkoin kertoa hänelle Jeesuksesta ja Jeesuksen ristikuolemasta ja verestä ja voimasta. Ei mulla ollut muuta sanottavaa. Mutta minä haluan kertoa, koska minä nyt haluan nostattaa vähän sitä, että tunnetasolla tajuatte, mitä tuolla on tapahtunut. Ja nyt se tilanne on niin tulen arka, että sinä et voi vastata väärin, mitä sanoo Jeesus. Luuletteko, että he ovat suurempia syntyisiä kuin muut galilaiset, koska saivat tuollaisen lopun? No tämä nyt viittaa, tähän nyt menee enempää, tästä saarnataan aina. Tämä viittaa siihen syyllisyyteen, koska sillä on aina kysymys, kuka on syyllinen ja tapahtuu onnettomuus. Siis sä joudut onnettomuuteen tai joku joutuu onnettomuuteen ja se tehdään jotain pahaa, niin sä ajattelet, että se on jotenkin syyllinen, se rangaistaan jostakin. Kyllähän te tiedätte, hei, teidän päässähän on tämä sama piru. Sehän kertoo teille, kun tapahtuu jotakin, niin te ensimmäisenä että mitä väärää sä oot tehnyt. Eikö? Tai sitten mä tein sitä syntiä, niin tämä on rangaistus siitä. Varmasti tämä on rangaistus siitä synnistä. Ehkä on, mutta 90% niin höpö, ei ole. Nyt niillä oli sellainen ajatus, että täytyy olla syy. Ne on tehnyt jotain pahaa, kun kävi pahasti. Se Jeesus sanoi, että ei se ole mitään semmoista. Sitten hän sanoi jotain, jota ei saa sanoa. Ei nämä ollut. Samalla tavalla te kaikki olette tuhon omia, ellei te tee parannusta, ellei te käännä. Mitä Jeesus sanoo? Samalla tavalla te olette tuhon omia, ellei te tee parannusta. Mistä? Se on siinä tarinassa. Mistä pitäisi tehdä parannus? Mistä pitäisi tehdä tarina? Ei ole parannus. Se on nyt sanottu sille, mutta näettekö te sitä siellä? Kyllä ne näki sen siellä. Näettekö te? Tämä johtuu siitä, kun jos ei ymmärrä saunasta mitään, ei voi ymmärtää, mitä saunassa tapahtuu. Sitten se kuvitellaan sinne sitä tapahtuu. Siksi se oli paha paikka niille, joilla ei ole sauna. Nyt ellette te tee parannusta, mistä? Niin. Pahuudesta luovuudesta. Synnistä. No synti, mitä se synti on? Ei olla Jumalan omia. Se on niin se on niin iso käsite, että se on jotakin semmoista, että kun sä sanot noin, niin kukaan tiedä mitä sä sanot. Mistä tehdään parannus? Synnistä. Mikä on se synti? Mistä me tehdään? Mä tiedän omat kohdat, mistä mikä on Et sinä tiedä sitä tuossa tapauksessa.
Niin. No ei käyttää mitä tarkka tietää. Ei, mutta jos me halutaan tietää, mitä tässä sanotaan, meidän pitää tietää, mistä synnistä sille pitää tehdä parannus. Se synti on kyllä oikein. Siellä sanottiin jotakin, joka oli hyvin lähellä. Luopua pahuudesta. Joo. Tässä on pahuudesta kysymys, voitaisiin sanoa siinä, mutta tämä on vielä vähän spesifisempi. Syyttämisestä. No nytkin mennään jo lähellä, mutta mistä se nousee? Nyt haetaan sitä, mistä se pahuus nousee ja se syyttäminen. Nyt olette oikealla jäljellä, mutta nyt meidän pitää vielä mennä sinne, mistä se tässä tapauksessa nousee. Esimerkiksi se Pilatuksen pahuus niitä kohtaa. Galilealaisia kohtaa. Vihasta. Vihasta. Jos me nyt se yksilöidään johonkin selkeästi ymmärtävä asia, että ellei te tee parannusta vihasta. Siis siitä, joka saa näitä pahoja tekoja aikaiseksi. Se paha teko lähtee jostakin. Siellä on joku, joka saa sen pahan teon aikaiseksi. Ei se paha teko ole se teko, vaan se, joka saa sen teon aikaiseksi. Ja se on viha. Se on se Pilatuksen näiden viha juutalaisia kohtaan ja niitä galilealaisia kohtaan. Ja viha saa aikaiseksi nämä hirvittävät teot Ukrainassa tänä päivänä. Viha. Viha saa kotona kauheita asioita aikaiseksi. Tämä vankilamaailma, kun vähän on tuttu, niin tiedättekö te, ketä on eniten vankilassa taposta ja murhista? Tilastollisesti. Se on ruma sana, mitä ne käyttää. Ei se ruma sana, mutta se kuulostaa kauhealta. Suurin osa vankilassa kuoleman tuottamuksesta niin ne on niin sanottuja vaimon tappajia. Oletteko tätä yhtään käynyt? Siis ne on sellaisia henkilöitä, jotka ovat siis tämmöisen, niin kuin, tiedättekö, tämmöisen niin kuin hetkellisen mielijohteen seurauksena tehnyt hirvittävän teon. Ne ei ole rikollisia, ei ne koko elämää sitä ennen eikä jälkeen, niillä on vaan sydämessä on alkanut, tänne on kasautunut ja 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 patoutunut vihaa. Ja sitten toinen sanoo väärässä hetkessä väärä sana tai tekee jotain, niin se viha niin kuin paukahtaa päälle ja sumenee pää ja tehdään jotakin tikarille, joka on peruuttamatonta. No, ymmärrätte. Sanokaa, että te edes teoreettisesti ymmärrätte. Niin mistä pitää tehdä parannus? Siitä, mikä saa tekemään sen tapon. Viha. Ja nyt ajatelkaa takaisin sitä tilannetta. Jos selotit, jotka vihaan voimalla, siis juutalaiset, jotka vihaan voimalla vainoaa roomalaisia, kun ne tekee tämmöisiä tekoja, niin se on sellainen porukka, että sä oot joko puolesta tai vastaan, ei ole mitään välimuotoa, ja niille ei sanota vastaan, koska se heidän päämäärä oikeuttaa tekemään sitä, mitä ne tekee pahaa. Sodassa tapahtuu tätä koko ajan. Ei naisia raiskata sodassa sen takia, että niillä on jotakin seksuaalisia himoja. Kautta ihmiskunnan naisia raskataan sodassa sen takia, että se on kaikkein kovin ja pahin keino osoittaa miehille, että et pysty puolustamaan edes omiasi. Et pysty hoitaa edes omia. Mikä on ollut olemassa? Sillä ei ole seksin kanssa mitään tekemistä. Se on vihaa. Vihan takia rikotaan ne naiset ja tytöt. Miksi? Niiden miehille kerrotaan, kuinka surkeita te olette. Näin on aina tapahtunut. Ei tämä puolustus, näin ei saisi tapahtua koskaan. Mutta ne lähtee jostakin. Ja nyt Jeesus sanoo niille että jotka kauheasti puolustaa niitä galilealaisia, ja niin on noussut valtava viha näitä roomalaisia kohtaan, Pilatuksen porukoita kohtaan, sen tapahtuman takia. Hei, ellei te tee parannusta, teille käy samalla tavalla. Tekin tuhoudutte. Miksi? Koska se viha tuhoaa. No, tässä oli Pilatus syynä. Nyt tulee jotain aivan käsittämätöntä. Nyt Jeesus nostaa
rinnalle tapahtuman, joka on historiallisesti tapahtuma. Me tiedetään tämmöinen tapahtuma. Siis tästä on historia tästä seuraavasta. Entä ne 18, jotka saivat surmansa, kun Siiloan torni sortui heidän päälle? Luuletteko te, että he olivat syyllistyneet johonkin pahempaan kuin muut jerusalemilaiset? Siiloan torni on ihan oikeasti tämmöinen, tiedetään, se on katsottu arkeologiassa, että siellä on tapahtunut tämmöinen tornin kaatuminen ja rakennus, tapaturma ja surma. Mutta hei, katsokaa, kun juutalaiset ajattelin näin, että jos on joku asia, johon löytyy syyllinen, niin se on se syyllinen. On se syyllinen. Eli ensimmäisessä tapauksessa Pilatus. Ja Pilatuksen sotilaat. Eikö? Ukrainalaisten kannalta katsottuna syyllinen on Putin. Ja sitten tässä on tämä valtava armeijasysteemi, joka toteuttaa sitä. Putin pitää saada tuomiolle, koska se katsotaan syylliseksi. Mutta sitten juutalaisuudessa oli ja on, ja esimerkiksi muslimimaailmassa on edelleen hyvin vahvasti ja monissa aasialaisissa maailmassa vahvasti tämä tänäkin päivänä, että sitten kun on luonnon katastrofit tai siihen verrattava katastrofi, niin syyllinen on Jumala, tai se on Jumalan tahto. Ne ei sano syylliseksi, vaan se on tahto. Tämä oli Jumalan tahto. Ja nyt siihen aikaan tämmöinen Siiloan tornin kaatuminen, tämmöinen vartamaan rakennusjuttu, siihen aikaan se katsottu tavallaan niin kuin luonnonkatastrofin osastoon. Nykyään se katsotaan rakennusvalvonnan osastoon. Eli valvonta petti. Tai korruptiotakin on väärät aineet, huonosti rakennettu. Nykyään nämä rakentajat tai se systeemi on syyllinen. Siihen aikaan tämmöiset katsottiin, että ne kuuluu tavallaan siihen luonnonvoimaan. Ja silloin kun luonnon voima tappaa ihmisiä, niin syyllinen ei ole kukaan ihminen, vaan tämä oli Jumalan tahto. Silti ajatellaan, että jotain ne oli ne 18 tehnyt sellaista pahaa, että ne sai rangaistuksen. Me ollaan aika juutalaisia, mutta huomaatteko. Nyt tämä on se käsittämätön juttu tässä, että Jeesus tuo sen Pilatuksen vastapainoksen Jumalalta. Ette te sitä kuule kuulleet. Koska se tapahtuma, mihin nämä selotit, todennäköisesti selotit, viittaavat, niin se on Pilatuksen juttu. Ja se, mihin Jeesus viittaa, niin se katsotaan, että se on ikään kuin Jumalan juttu. Tänä päivänäkin, kun oli tämä Taimaassa, missä se oli se hirveä tsunami, joka oli aivan kauheasti, niin länsimaailma huusi, missä oli Jumala. Ei ole Jumala, kun ei auttanut. Mitä huusi muslimit ja aasialaiset? Jumalan tahto. Jumala on suuri. Oletteko ero? Nyt Jeesus tekee jotain käsittämätöntä. Ne edelleen ajattelivat, että kyllä 18, kyllä se jotain pahaa on tehty, kun pitää kävi tällä tavalla. Mitä Jeesus sanoo? Mitä se sanoo? Hei, ei ne ollut sen syntisimpiä kuin ne muut jerusalemilaiset. Ne vaan nyt sattuu olemaan siellä. Mutta, ja aivan käsittämätön vastaus, mutta samalla tavoilla te kaikki olette tuhon omia, ellette käänny, ellette tee parannusta. Mistä? Vihasta. Just. Ja nyt tulee jännä juttu. Karkeasti ottaen, korostan tätä, on kahdenlaista vihaa. On tällaista vihaa, joka on reaktio johonkin, joka on jonkun aiheuttama, joka on, sanotaan sillä sitaatissa, oikeutettua vihaa siinä mielessä, että ei ole oikeastaan muuta oikea tapa reagoida kuin vihaa. Tiedättekö jo,
te suututte ja koette vihaa, niin ei se ole kertomus muusta kuin siitä, että te olette ihmisiä. Te olette eläviä olentoja. Mutta se, että se viha pääsee teistä valtaan, se on se, mihin pitää reagoida. Ei se, että te tunnette vihaa, vaan se, että pääseekö se hallitsemaan. No nyt on vihaa, joka syntyy siitä, että on kohdeltu väärin. Ja sitä ei pystytä millään muulla tavalla käsittelemään, niin tulee vihaa. Ja tämä on niin sanottua oikeutettua vihaa. Jos semmoista vihaa on olemassakaan. Tässä meidän tarinassa minä kerron näin. Ja sitten on vihaa, joka on, olisiko se nyt sitä oikeuttamatonta, siis vihaa, joka syntyy asioista, jotka ovat todellisia, jotka ovat kuviteltuja ja itse keksittyjä, itse lietsottuja. Niillä ei ole perusteita. On valtava määrä ihmistä, joka kokee vihaa ja pettymystä ja katkeruutta asioiden takia, jotka ei ole missään suhteessa siihen vihaan asiaan. On ihmisiä, joilla on vain sellainen luonne ja herkkyys vaan loukkaantua. Kerta kaikkiaan vaan loukkaantunut. Ei saa auringon antaa laskea vihan. No niin, sieltä tuli se oikea vastaus. Se viha voidaan kokea, mutta just näin, aurinko ei saa antaa laskea vihan ylle. Aivan oikein. Nyt, te tiedätte, toivottavasti te ette tunne tällaiset, toivottavasti vaan tiedätte jossakin tuolla, pelkään pahoin, että nyt on täälläkin, että on semmoisia loukkaantuvaisia. Ihmiset, jotka vaan loukkaantuu. Te ette semmoista sanaa osaa sanoa, etteikö ne loukkaantu. Te ette voi asiasta puhua niin neutraalisti ja lempeästi, etteikö sitten vaan loukkaannu. Ja ettei puhuta, menee vähän iho alle nämä jutut, mutta Jeesus meni. Tiedättekö te? Nämä on joku syntynyt vaan loukkaantumaan. Ja ne vihaa kaikkea. Ihan kaikkea. Ne vihaa kaikkea. Kaikkea, jolla menee hyvin, ja kaikki, jotka on onnistunut, ja kaikki, jotka on jollakin tavalla normaalia, kaikki, jotka on terveitä, tai kaikki, joilla on vaikka puoliso, ja kaikkia, joilla on koti ja tavallinen elämä, ne vihaa niitä. Koska mulla ei ole omasta mielestä. Paras varautua pahempaa. Niin. Just. Hei, nämä ovat nyt niitä, johon Jeesus viittaa, että hei, ellette te tee parannusta te Jerusalemista, tekin tuhoudutte, ette te minkään Siiloan tornin alle jää. Mutta se viha tuhoaa teidät. Ja nyt tässä on 2 vihaa. Kattokaapas tarkkaan. Tässä, näettekö, jos ette näe, laittakaa silmät kiinni, niin näette. Tässä on tämmöinen mylly. Tästä on seinät tonne ja näette. No seinät menee tässä. Ja tässä on mylly. Tämä on vihan mylly. Tämä mylly jauhaa joka ikisen rikki, joka sinne joutuu. Se hiljaa syö jokaisen ihmisen. Se imekuivii jokaisen. Tämä mylly. Nyt mä menen pois tästä myllystä. Tässä on ovi, jossa lukee oikeutettu viha. Se tarkoitti sitä, että sun tavallaan ei ole muuta keinoa reagoida siihen asiaan. Tiedättekö te, ei se niin mene, että teitä loukataan ja te ette vihastu. Se menee niin, että te ette voi edes antaa anteeksi, ellei te loukkaannut ja vihastu ensin. Koska sitten te vasta tiedätte, miksi te annatte anteeksi. Ei uskovasta tule pyhään, ettei yhdestäkään sellaista teflon-tyyppiä, että siihen ei satu mitään. Jos on teflon-tyyppi, johon ei mikään vaikuta mitään, niin se ei ole ihminen. Ei ole. Se on joku kone jo.
Koska meidän maailmassa tunteet liikkuu ja leikkuu koko ajan olemassa. Niitä pitää olla olemassa. Nyt tässä on se oikeutettu puoli, että minua on loukattu. Ja mä olin tavallaan aivan oikeesti. Minun äiti oli 10 vuotta vihainen minun isäni, joka jätti aivan törkeästi minun äitini. Ja vielä ei riittänyt, vaan taloudellisesti jätti sen vaikeuksiin, lypsi kaiken. No tässä kävi niin, että isä kuoli, mutta äiti elää vielä 94 ja on pirttejä ja terävä. No, äiti eli monta vuotta vihassa, joka oli ainoa reaktio tähän jättämiseen, kunnes pääsi sitä yli. Mutta se oli oikeudet, se tuli syystä. Ei keksinyt sitä itse. Vaikka se kyllä herkisti sitä sitten keksimään itsekin asioita. No niin, tässä on ovi tähän myllyyn, jossa on oikeutettu viha. Ja kun minä annan sen vihan vaikuttaa sydämessäni, niin mä huomaamatta, niin menen tänne myllyyn. Ja se jauhaa minut rikki. Se kerta kaikkiaan syö minut. Se viha tappaa minut. Pahimmassa tapauksessa se saa minut tappamaan joku toisen. Voisin kierrätään tätä toiselle puolelle myllyä. Ja täällä on toinen ovi täällä toisella puolella. Se on vähän tässä puolustapaksi. Tässä on toinen ovi. Ja tässä ovessa lukee oikeuttamaton, siis tällainen vailla perustetta oleva. Se on itse tehty, tuotettu, loukkaantuvaisuuteen perustuva viha. Ja kun minä aukaisen tämän oven ja huomaamatta niin menen tähän myllyyn, mä olen ihan samassa myllyssä kuin tuoltakin ovesta tulleet. Se viha aivan samalla, vaikka sillä ei ole mitään juurta sillä vihalla, niin se aivan samalla tavalla se rikkoo minut. Ja pahimmassa tapauksessa saa tekemään niitä järkyttäviä esimerkiksi mustasukkaisuusrikoksia. Uskomaton, että mustasukkaisuusrikoksilla harvoin on mitään perustetta. Läheskään aina. Ei se perustu jonkun tekoon, vaan se perustuu minun päässä oleviin kuvitelmiin. Nyt kun minä tulen tähän myllyyn, tämä mylly jauhaa minut rikki. Ymmärrättekö, kuinka hirveän kova Jeesus puhuu? Se sanoo niille suoraan. Se sanoo niille selotteille, jotka ovat täynnä vihaa, koska ne on tapettu ne galilealaiset temppelissä. Kauhein tilanne, mitä voidaan kuvitella. Loukkaavin paikka. Tehdään tällaista. Niin, eli te parannustatte touhutte niin kuin ne muutkin, niin galilealaiset. Sitten se sanoi sille toiselle porukalle, ikään kuin sitaatissa Jumalan porukalle, että hei, ellette te tee parannusta, niin tekin tuhoaa. Nyt ne on ihan samassa veneessä nämä tyypit. Ja ne joutuu tilanteeseen Jeesuksen edessä, että niillä ei ole mitään ulospääsyä. Ja nyt kysymys on, mitä Jeesus sanoo niille sitten? Se vastaa, ellette te tee parannusta, ja sitten se on se. Ja se jää siihen tilanteeseen. Ja tässä tilanteessa oleville, jotka ikään kuin paljastuu täällä vihan veneessä kelluvaksi porukaksi, niin nyt niille Jeesus kertoo vertauksen. Ja se katsotaan kohta ja lauletaan ensin. No niin. Nyt ollaan tultu tilanteeseen, jossa itse asiassa suurin osa jää nyt kiinni siitä, että minussa asuu viha. Ja tulee kysymys, sitten se esitetty kysymys, miten minä teen parannuksia siitä. Ja kuulkaa, kun on valtava vihan vallassa, niin ei sitä edes pysty tekemään parannusta. On kyllä hyviä ja joskus toimivia neuvoja, esimerkiksi
siunaaminen ja muuta, jotka helpottaa sitä tilannetta. Mutta en minä usko niihin puheisiin, että ihminen tosta vaan pystyy sanomaan sitä, että no niin, se on loppu nyt. Se yleensä tapahtuu jotakin. Ja se yleensä mitä tapahtuu, se tapahtuu niin kuin Pyhän Hengen työn ja kirjastossa, se tapahtuu jotakin. Oletteko te katsonut sitä televisiosta sellaista sarjaa kuin The Crown? Vai Crown? Miten se laustaa se Crown? Elisabethista, Englannin kuningattaresta, Queenista. Se on aika hyvä sarja. Se seuraa aika tarkkaan niitä, vaikka se on kiistelty ja sitten sille tuli nämä kiistat, oliko noin tai ei, mutta siinä on ne näkemykset siitä ristautua, mutta se yleiskuva on tällainen. Siinä on kohtaus, siinä on valtava hyvä kohtaus, joka perustuu ihan tosiaan tapahtumaan, kun Billy Graham vieraili toistamiseen Lontoossa. Niin kuningatar kutsui Billy Grahamin yksin luokseen vierailulle. Nimittäin edellisellä kerralla, kun Billy Graham oli käynyt Lontoossa, niin kuningatar kutsui Billy Grahamin luokseen, mutta sinne tuli koko anglikaanikirkon johto ja hiipat ja piispat ja pääministerit ja muuta, kaikki tuli. Ja kuningatar Elisabeth ei saanut keskustella Grahamin kanssa kahdestaan. Nyt kun se toisen kerran vuosien päästä Billy Graham tuli Lontooseen, niin kuningatar Elisabeth lähetti kutsun Grahamille tulla yksityishenkilönä hänen luokseen. Graham tuli. Ja siinä kuvataan, että kun ne menee kahdestaan, ne käy keskustelua. Kuningatar kysyy Grahamilta, pitääkö kristityn antaa kaikki anteeksi? Aivan kaikki. Graham ensin ei oivalla sitä kysymyksen, sitä jousta, mistä se lähti, se nuoli, niin hän selittää, että kyllä se näin on. Että meille kristityille on sana kehottaa näin ja sana opettaa näin. Ja sitten sen sanan takana meillä on kuva Jumalasta, joka antaa oman poikansa antaakseen kaikin anteeksi. Tämä on meidän esikyvä. Kyllä se näin on. Kaikki pitää antaa anteeksi. Ja sitten se kuvataan hyvin, kun Billy Graham katsoo tätä kuningatarta ja tajuaa. Nyt se vasta tajuaa. Että kuningatar kysyy tämän sen takia, että sillä on jotain asioita, että se on yrittänyt, mutta se ei ole voinut. Siis se on yrittänyt antaa anteeksi, koska on oikein antaa anteeksi. Se on se lähtökohta meille. Se on Raamatun opetus. Mutta sitten on eri asia, kykeneekö minä siihen, mikä on oikein. Ja nyt Graham tajuaa, että kuningatar Elisabethillä tämä on henkilökohtainen kysymys. Ja sitten Graham vastaa, ja voi että mä oon kirjoittanut aivan tarkkaan sen vuoropuhelun ylöskin, mutta se on nyt vähän kotiassa. Mä puhun kaikkia mun. Mä tietokoneen aikana mä kirjoitan kaikki paperille, ja siksi mulla on näin paljon siellä. Niin Graham vastaa jotenkin näin, sisällön muistan täsmällisesti, sanoja en. Hän katsoo kuningatarta ja sitten hän sanoo, mutta jos me emme kykene antamaan anteeksi kaikesta huolimatta, niin me voimme jättää sen asian ainakin Jumalalle ja ainakin me voimme siunata. Jos me emme kykene antaa anteeksi, niin ainakin me voimme siunata. Ja kuningatar sanoo Billy Grahamille, kiitos. Elämä on elämää ja hyvät tavoitteet, hyviä tavoitteita. Ja Jumalan sana, Jumalan sana. Ja silti sen alla on se onneton elämä. Nyt tässä on tilanne äsken, on tullut, että miten minä teen parannuksen, kun minä en kykene tekemään parannusta?
Ja oikeastaan minä vielä syvemmälle. Miten minä pelastun, kun minä en kykene pelastumaan? Mä voin muuten paljastaa pikkusen teille, minkälaista on Jumalan valtakunnan työntekijänä oleminen. Se koulu meillä käydään tietysti, viisastelukoulut me käydään erikseen ja yliopistotasoakin asti joku, mutta sitten se todellinen Jumalan koulu käydään sillä tavalla, että jokainen Jumalan palvelija, ihan tosissaan oleva, niin ajetaan siihen tilanteeseen, että hänestä tulee pelkkä syntinen. Jos hän inhoaa itsensä, jos hän häpeää itsensä, jos hän katsoo joskus jopa parhaimmaksi ja ainoaksi oikeaksi vaihtoehdoksi häipyä tästä elämästä oman käden kautta pois. Jokainen. Kaikki. Minäkin. Miksi? Koska se ääripiste, jossa kysymys tulee se, että miten minä voin pelastua, kun mä en voi pelastua. Se ei ole mitään. Niin se on se piste, jossa voidaan ensimmäisen kerran alata tajuamaan ja voidaan kohdata, kun sä et voi, kun sä vaan et voi, niin sitten käännetään se katse siihen, kuka voi. Jeesus. Ja se merkillisellä tavalla muuttaa sen uskon elämän, siis sen sisällön ja sen olemuksen. Ja ehkä siinä olemuksessa on semmoisia negatiivisiakin piirteitä, esimerkiksi että ei enää niin hirveästi välitä, mitä nämä uskovat sanoo. Kun tajuat, että ei se mitään auttaa. Vaan siihen tulee se että mä olen riippuvainen Jeesuksesta. Ja mä voin olla sitä omalla persoonallisella tavalla. Niin kuin mä olen yrittänyt olla jo 10 vuosia ja myös näyttää sen. Minustahan ei saa uskovasta vaikka noin voissa vaistossa. Siis uskonnollista uskovaista. Miksi? Koska mä olen käynyt tämän nollapisteen läpi. Ja mä tajuan, että jos minä haluan elää, niin minulla oli vaihtoehtoja kuin Jeesus. Ja jos ei ole Jeesus, niin mä kuolen joka tapauksessa. Nyt tässä puhutaan tällaista ihmistä, jotka ovat nollapisteessä. Nyt tässä kerrotaan sitä, miten sellainen voi tehdä parannuksen, joka ei voi tehdä parannusta. Miten sellainen pelastuu. Ja nyt mennään tosi syvälle. Ja mä otan vain muutaman askeleen sinne, vaikka se pitäisi mennä pitkään polkuun, tämmöinen kierreportaat, niin mä vaan loikkaan sinne nyt. Eli jätän paljon asioita välistä. Jeesus esitti vielä vertauksen. Luettiinko mä äsken? Ei. Jeesus esitti vielä vertauksen. Kenelle? No niille, jotka siinä on ollut äskenkin. Kenelle hän puhuu? Se kannattaa katsoa monesti, kun Jeesus puhuu. Kelle hän puhuu? No, esitti vielä vertauksen niille, jotka siinä ovat. Eräällä miehellä oli viinitarhassaan kasvamassa viikunapuu. Hän meni etsimään siitä hedelmää, mutta ei löytänyt. Silloin hän sanoi puutarhurille, jo 3 vuotena olen käynyt etsimässä hedelmää tästä viikunapuusta, mutta en ole löytänyt. Kaada se. Sehän vain vie voimaa maasta. Mutta puutarhuri vastasi, Herra, anna sen olla vielä 1 vuosi. Minä muokkaan ja lannoitan maan sen ympärillä, jospa se ensi vuonna tekee hedelmää, jollei niin käy, käske sitten kaataa sen. Mitä ihmettä Jeesus sanoo? Nyt ne kaikki siellä tiesi tämän viikunapuun jutun, miten sitä hoidetaan, miten se kasvaa ja mitä siihen liittyy. Niin kuin te kaikki tiedätte, mitä se lumi on. Ja minä vaan sanon, että minä tykkään hiihtää.
viikunapuu Mooseksen lain mukaan ja hedelmäpuut. Se menee suurin piirtein näin. Kun se istutetaan maahan, taimi, ensimmäiset 3 vuotta se viikunapuu on niin sanottu babypuu. Se saa kasvaa. Seuraavat 3 vuotta se viikunapuu on tämmöinen niin kuin teinipuu. Eli se varttuu ja kypsyy ja juuret vahvistuu sinne niin. Ja nyt se on 6 vuotta. Ja sitten siitä eteenpäin seuraavat vuodet, se on se viikunapuu, joka muuten antaa useamman hedelmän vuodessa, eli sillä aina periaatteessa löytyisi, niin sitä kerätään hedelmää. Siis 7. vuotena. Ja se ensihedelmä, niin se uhrataan Herra Jumalalle. Ja sitten se on vapaasti käytettävissä. Onko se yksityiskäytössä vai onko se yleisessä käytössä, mutta se on vapaasti käytettävissä. Nyt. Kaikki tietää, kun tämä puutarhuri menee sinne, tai isäntä, kun se oli tämä mies menee etsimään, se isäntä menee etsimään siitä puut. Se käy siellä 7. vuotena, 8. vuotena ja 9. vuotena. Mitä se kertoo niille ihmisille, jotka kuulee tämän vertauksen? Tämä on ihan älyttömän kärsivällinen äijä. Se on ihan mielettömän kärsivällinen. Se antaa 3 vuotta sen vielä olla, mutta katso, jos se sattuisi alkamaan enemmän. Nyt. Sitten se sanoo puutarhuri, joka vastaa sitä viljelmästä. Hakkaa se pois. Sinne muuten alkukielessä sanotaan, revi se juurineen irti maasta. Siksi, koska sitä maata oli niin vähän, niin sillä oli varaa jättää mitään kantoa. Siinä pitää laittaa uusi. Revi se juurineen irti maasta. Ei se tuota hedelmää. Nyt mutta puutarhuri sanoi, Herra, anna sen olla vielä 1 vuosi. Minä muokkaan ja lannoitan maan sen ympäriltä. Jospa se ensi vuonna. Tässä on Raamatun kaunein sana, Uuden testamentin kaunein sana, minun mielestäni. Mitä tässä käytetään? Se on, anna sen olla. Tämä sana kreikan kielessä on kuin afiemi. Mä nyt sanon sen oikein, että uskotte oikein sieltä alusta saakka. Afies. Nyt Minnalle, kun me puhuttiin kreikan kielestä, niin mä nyt kerron, että tämä afies on tässä aktiivin toisen auristen imperatiivin yksikö toisessa muodossa. Me puhuttiin tänään, että ei se riitä tätä sanaa käännetä, se pitää ymmärtää, mikä se on se muoto. No niin. Nyt anna sen olla, afies. Hei. Kaikkialla muualla Raamatussa tämä sana afies on käännetty sanalla anna anteeksi. Tämä on sama sana. Afies. Afiemi. Antaa anteeksi. Tässä se on käännetty anna se olla. Se on aivan oikein käännetty. Koska se kuvaa mitä on anteeksi antamus. Jätä se. Ajatelkaa. Anna anteeksi. Anna sen olla. Niin minulle tämä on kaunein kohta Raamatussa. Ja tässä se nyt on. Anna sen olla. Tämä on niin tuttua, kun minun vaimo sanoo monesti minulle, Ilkka, anna olla. Mä jään jauhamaan jotakin. Anna Ilkka olla. Nyt anna sen olla. Kaikkialla muualla se käännetään sanalla anna sille anteeksi. Anna sille anteeksi.
Anna sen olla mihin, kenelle. Raamattu luetaan ja tutkitaan nyt tämmöisiä kysymyksiä koko ajan. Ja sitten tämmöisellä kysymyspatterilla mennään eteenpäin. Ja niin pitää löytyä vastaus. Muuten jää jälkeen. Nyt anna se olla mihin, kenelle, miksi. No, se sanotaan. Puutarhuri sanoo, minä hoidan sen. Tuossa suomeksi, minä otan vastuun siitä. Minä vaihdan sen elämän aineet sen juuren ympärillä, eli mulla, että kasvatan näin ja kuokin sitä ja lannotan sen ja katson. Anna sen olla mulle. Mä otan vastuun siitä. Nytten juutalaisessa kirjallisuudessa, talmudisessa juutalaisessa vanhassa kirjallisuudessa tunnetaan, ja se tunnetaan muussakin, tunnetaan Jumalan puhe. Jumalan, se on semmoinen kiikkukeino, semmoinen keino, joka on täälläkin menee hyvän ja pahan puolella, täällä näin. Niin semmoinen kiikku, tunnetaan tämmöinen näin Jumalan puhe, jossa Jumala puhuu itsensä kanssa. Siis se, siellä juutalaisessa kirjoituksessa, siis Jumalan oikeus ja totuus keskustelee sen armon ja laupeuden kanssa. Niinhän tekin teette. Ettekö te? Vitsikö te omia lapsia ajattelette, että ne on tehnyt jotain pahaa ja te olette vihaa täynnä ja päätätte sanoa niin ja näin ja noin ja kyllä nyt loppuu tää homma ja näin ja eikä tuu ja kun on riittävän kauan tulematta, niin alkaa muuttua mieltä, että voi kun se edes tulisi ja kun on tapahtunut mitään pahaa ja voi kun se olisi nyt edossa ja kaikki olisi kunnossa ja muuttuu se koko, täällä se keinukatu menee täältä oikeuden arvo ja totuus ja kovuus. Heilu minne se keinu menee. Voi kun se olisi edes olemassa, niin minä niin rakastaisin ja osoittaisin sille hyvyyttä ja näin. Eikö ole tuttua? Kyllä mä tiedän, että te ajattelette näin, mä näen läpi, eikä mä näen, mutta mä vaan tiedän. Nyt hei, tää on tuttua klassisessa juutalaisessa kirjallisuudessa tämmöinen Jumalan puhe, että se puhuu Jumalan se totuus, oikeus, sanotaanko se isä, puhuu sen armon laupeuden, sen äidin kanssa, samassa persoonassa. Ei tää ole skitsofreniaa. Näin me teemme. Nyt me aprikoimme, punnitsemme asioita. Nyt se armo ja laupeus sanoo sille, anna se mulle. Ja Jumalassahan nämä siis personoituu sillä tavalla, että on luoja Jumala ja sitten on arvataan Jeesus Kristus. Ja Jeesus on tämä toinen, se puutarha tässä. Ja kun te luette, mitä Jumala puhuu laista ja oikeudet ja nämä, niin on kova teksti. Ja sitten mitä tämä toinen puoli, armo ja laupeus, Jeesus ja armahtaa, miten se toimii, niin se on kovaa tekstiä. Ei Jumala ole millään muulla voinut meitä armahtaa kuin Jeesuksen. Siksi Jeesus. Nyt tässä käydään tämmöinen keskustelu. Jeesus se armon ja laupeuden puoli sanoo, että anna se minulle. Minä hoidan sen. Se puu on aina vaan kuollut. Se puu on paikassa, jossa se ei enää pysty tekemään parannusta. Se ei voi sanoa mitään, että mä vähän yritän vielä. Lehtiä tulee, mutta ei edelleen. Pöyhkeyttä löytyy, mutta ei sisältöä. Nyt tässä sanotaan jotenkin niin kauniisti, että anna sen olla afiem, anna se anteeksi. Vielä 1 vuosi. Minä muoksin, mä otan vastuun tästä. Ja lannoitan maan sen ympärille. Sitten tuli sellainen suomalainen hankala käännöskömmähdys, joka on monet ahdinkoon suistanut. Jospa se ensi vuonna tekee hedelmää, jollei niin käy, käski sitten kaataa se. No nyt minun on jälleen pakko lukea kreikkaa, että te ymmärrätte mitä tässä sanotaan.
Se sanotaan näin, että eistu melon, siis anna sen eistu melon, joka on meillä käännetty ensi vuonna. Tämä eistu melon kreikan kielessä tarkoittaa sanatarkasti suomeksi, että anna sen olla tuleva, jotenkin kaukaiseen tulevaisuuteen. Aina sen on yksinkertaisesti, että jospa joskus kaukana tulevaisuudessa se kantaa hedelmää. Eistu melon. Ei siis vuoden koeaika. Siinä mielessä. Hedelmän puolella. Hei, mitä Jeesus sanoo? Tämähän se on se pointti. Se on se pihvi. Jeesus sanoo jotain sellaista, mitä meillä ei uskalleta edes julistaa, saarnata. Minä pelastan sen, joka ei voi pelastua itse. Tähän on ihan liikaa sanottu ja kookin. Meillä kyllä pitää aina itse osata tehdä jotakin. Vaikka jättää se tupakan poltto pois. Siksi mä rakastan tätä Raamattukohtaa. Tässä lyödään niin syvälle, että körtikki alkaa vapisemaan. Tässä Jeesus kertoo niille, jotka ovat nyt kärähtäneet vihasta ja vihan vallasta ja vihasta sydämessään. Ja sanotaan niille, että tehkää parannus. Ja ne, jotka ovat sen vihan vallassa, tietää, että ei onnistunut. Ne on niin kuin Elisabet. Kyllä mä yritän, mä siunaan ja mä rukoilen ja mä päätän. Mutta täällä palaa. Polttaa. Nyt näille Jeesus sanoo tämän vertauksen kautta, että hei, mä hoidan sut. Mä hoidan sut. Mä hoidan sut. Kiitos Jumalalle. Ei helluntalaiset sano edes aamekin tässä. Luulisi jo. Niin mä hoidan sut. Ja nyt mennään niin syvälle, voidaan mennä. Minulla ei edes miehenä ole oikeus puhua tällaista asiasta, kun mä en ymmärrä. Mä yritän ymmärtää, mutta mä en ymmärrä. Mutta mä tiedän minun ystävistä, läheisistä ystävistä, kuinka tavattoman kipeä asia esimerkiksi monille naisille, jotka on saanut lapsen, hedelmättömyys, kun ei ole saanut lasta. On se myös mies se syy. Mutta näissä nyt on selvästi tutkitusti naisissa. Kuinka tavattoman minutta, identiteettiä ja käsitystä muokkaava aihe on se näille ihmisille, kun ne kokee olevansa hedelmättömiä. Tämä on hirvittävän sensitiivinen ja arka asia. Ja siksi mä sanon, että ei minulla miehenä tässä ole mitään oikeutta puhua, koska mä en miehenä koskaan pääse sinne tasolle kokemaan, tuntemaan sitä. Tuhotaan omasta mielestä koko olemassaolon tarkoitus. Tässä puhutaan näin herkistä asioista. Tämä on niin sensitiivinen asia, että suora. Nyt jos me otetaan ne hengelliseen maailmaan, siirrytään sinne tämä juttu. Meillä on tavattoman paljon kipeitä uskovia siskoja ja veljiä sen takia, että kun niiden ainainen omantunnon syytös ja alimittaisuus on sitä, kun minusta ei ole. Kun minulla on tällainen luonne. Ja kun mun aina päässä vaan pyörii nämä ilkeät arvostelevat asiat. On kerran puhunut kiroilusta ja uskovat sanoivat, että ei saa kiroilla ja sen jälkeen tuli moni ukko sanomaan, että he kiroilee koko ajan sydämessä. Mutta ne luuli olevansa oikeassa, kun ei se ollut suusta ne sanat. Sydämehän se Jeesus katsoo. Mä en pysty. Sitten tulee se mahdottomuuden tunne, ja kun mä puhun täällä , 0 , nämä ajaa meidät sinne 0 .
he minusta ole. Vaimo on sitä mieltä ja kaverit on sitä mieltä ja piru on sitä mieltä. Kaikki me ollaan samaa mieltä minun suhteen. Mies on sitä lähimmäistä. Hei, nämä on nollapisteeseen ajettuja ihmisiä, joille Jeesus puhuu. Siinä nollapisteessä sanotaan, että hei, et sä voikaan. Et sä tosiaan, et sä voikaan, sä oot ihan huikeessa. Mutta minä olen. Minä pelastan. Minä otan sinut. Ja kun minä otan sinut, niin voi olla, että sillä ei isty melon siellä tulevaisuudessa. Alkaa tulemaan myös niitä hyviä hedelmiä. Muutos tapahtuu. Mutta se muutos tapahtuu siitä, että minä otan sinut ja vastaan sinusta. Ja nyt ollaan niin syvällä, ettei tällä kestä kauan edes olla. Mutta näin syvälle Jeesus iskee tässä opetuksessa. Hiljennytä rukouksia. Elämme ja vapahtamme Jeesus Kristus. Kiitos sinulle siitä, että kun me ei voida, sinä voit. Kun me ei kyetä, sinä kykenet. Kun me ei osata, sinä osaat. Ja kun meidän elämä ei riitä pelastukseen, sinun työsi riittää. Anna meidän tämä oppia sisäistää niin, että siitä tulee osa meidän elämäämme, hengellistä elämää. Ja jopa niin, että se vihakin alkaa hellittämään. Ja siunaamisesta tulee helpompaa. Kiitos Jeesus, että näiden asioiden kanssa saadaan sinulle jättäytyä aivan kokonaan. Nimessäsi. Aamen.